Tänään oli kylppäri viikkosiivouksen aika, niin mä ajattelin näyttää teille, että mitä kaikkea siihen kuuluu ja vinkata muutamasta tuotteesta. Mä aloitan aina järkkäämällä kaikki tavarat takas paikoilleen ja imuroin, jotta sitten on vähän helpompaa puhistaa pinnat. Pinnoille ihan mun lemppari on siniin kylppärin puhistusaine ja kylppäriliina. Toi liina on kätevä, koska siinä on 2 eri puolta. Toinen on karheampi, joka irrottaa liaan, ja toinen on sileempi, jolla voi sitten kiillottaa. Tämän jälkeen vuorossa oli suihkun lasiseinä. Tässä oli sen verran kalkkia, että otin käyttöön puhistuskiveen, ja tää toimi kyllä ihan superhyvin. Näette sitten videon lopussa lopputuloksen. No sitten homma jatkuu suihkupäähän ja suihkusekoittajaan. Ja siis kattokaa, kun mä oikeasti pystyin peilaamaan itteeni tosta suihkupäästä. Seuraavaksi oli vessanpöntön vuoro. Tähän mä käytin WC-liinaa ja WC-puhistusainetta. Ja hei, sit ällövaroitus. Lattiakaivo suorati oli vaihdon tarpeessa, niin laitoin siihen uuden tilalle. Viimeisenä hommana eessä oli vielä lattian pesu. Tähän mä yleensä käytän kylppäriharjaa tai kylpyhuonepesintä. Tänään valitsin kylpyhuonepesimen ja aineena käytin ihan vaan tiskiainetta. Tämän jälkeen puhistin saumat vielä saumaharjalla, kuivasin lattian ja sit alkaisikin olemaan valmista. Tässä näkyy vielä lopputulosta.